la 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 la. Ja jokaisella meistä turpakiin. Joo. Elikkäs huhujen mukaan, jossain täällä suunnassa olisi apua Herran Jumala. Täällä suunnassa olisi sellainen hedelmä. Mitä sinä edes saavutat sillä, että sinä syöt tuollaisia typeriä hedelmiä? Viimeksi sinulta lähti tälli ja minä sitten... minä sitten lähdin vaan kävelemään. Se oli niin mielenkiintoista, vaikka se olikin omalla tavallaan erittäin haastavaa elää kissan päivän, niin... Kyllähän elämässä täytyy vähän haasteita olla. Jaha. Minua alkaa epäilyttämään, että sinä olet saattanut addiktoitua noihin sinun niin sanottuihin hedelmiisi. Onko näin? No ei. Yksi hedelmä sinne tai tänne, ei se nyt on, niin... Sinä olet hakemassa juuri toista hedelmää, eikö niin? No joo. Kyllä. Niin? Niin, mitä siitä? Ei mitään unohda. Minä haluan syödä hedelmiä. Jossain täällä päin. Jossain täällä päin on hedelmä. Mennään tästä läpi. No niin, tulet soppi. Etsitään se. Missä on hedelmä? Missä on hedelmä? Kato! Onko se tuossa? Ei, se on roska. Olisiko täällä hedelmä? Tuossa! Ei, se on pullo. Kato, mä löysin molotoveja. Niitähän me tultiin etsiä. Ei. Soppi, nouda pallo. Hae se. Joo, mikä ette, joo. Kyllähän tuo minulle kelepaapi, joo. Missä? Jossain täällä päin pitäisi olla. Löysitkö sinä sen hedelmän? Mä toin tän pallon senkin ääliö. Nää. Hae pallo. Missä? Missä ilmassa se voi siellä? Peyotti. Peyotti, missä sinä olet? Tuotko sinä pallon minulle? Mitä laitat pallo? Ai se on mulla, okei. Okay. Heitä jo pallo, heitä se! Ai, anteeksi. Nouda. Joo. Missä? Jossain täällä suunnassa on pajotti, mutta missä? Missä se voisi olla? En minä näe pajotteja missä. Mitä? Missä pallo? Tässähän se. Tadaa! En minä sitä koskaan heittänytkään. Saakeli, älä sinä pelleile mun kanssani. Kyllä mä heitin sen, mutta mulla oli varaa pallo taskussa. Sä olet yksi ääliökääpiö. Tuo ei ollut kovin kivasti sanottu. Ei näy täällä. Missä on peyotti hedelmä? Taisi jäädä tällä kertaa nyt syömättä sitten se. Herran Jumala, tonne minä en putoa. Tuonne putoaminen on hengenvaarallista. No eikä oo, mutta sieltä ei vaan pääse pois. No ehkä sieltä pääseekin, mutta minä nyt en halua sinne. Missä? Ai, kato kun kävi kipiä. Tämä on aika vaarallista leikkiä. Pitäisikö meidän vain häipyä täältä? Myönnä pois, ei täällä mitään peyottia olekaan. Jossain sen on oltava. Ei sitä vaan löydy kuule. Ehkä tämän kuului olla näin. Franklin, ehkä tämän kuului olla näin. Mitenkä? Tällä lailla, ettei sinä löydä sitä. Tai niitä ei ole edes enempää. Kuten sanoin, sinä olet olla addiktoitunut. Se ei ole minusta kovin hyvä homma. Saakeli. Minä en kyllä niin vaan luovuta. Valitan, Franklin. Mitään ei näy. Mene sinä nyt vaikka. Noida pallo. Joo, no minäpä tein sen sitten jo. En voi vastustaa. Tämä minä ja pallo, meillä on vähän samanlainen suhde kuin sinulla ja peyotti edelmillään. Oh, hiljaa siellä, saakeli. Please, Zoppi, etkö sinä voisi etsiä sitä? Etkö sinä voisi etsiä sitä peyotti hedelmää? En minä tiedä, missä se on. Missä se pallo on? Minä taisin hukata se. Elä nyt sitä heitä, Herra Jumala. Peyotti. Peyotti kojotti. Oi jumpe, lauta jumpe. Minä olen tutkinut tämän koko paikan ympäri. Ja se on. No, se siitä sitten. Me löysimme sen. Mitä aiot tehdä?
Kyllä se on pakko kokeilla, kuule. Kyllä se nyt on pakko kokeilla. Katsotaanpas. Ai, mitä vitsi. Kyllä tällä auto on. Franklin! Franklin! Franklin, ei! Franklin! Oh! Oh, shit! Man, you kidding? No voi rähmä. Man. Man, I love ribs, man. Voi rähmä. Ain't no pig. I'm Franklin. This ain't funny, man. I gotta stop with them damn drugs, dog. No ei, en tykkiä. Tarviiko minun tuota noin huumeita lopettaa vai ei? Joo. Mutta sitä, se on nyt sijapäivät sitten alkaa tästä, jo. Mitähän tässä oikein pitäisi tehdä tässä vaiheessa? Päivää, hauska tutustua. Siitä saitte saakeli, noin väkivaltainen possu. La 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 la. Minä olen possu vaan, mahtava sikaa. Minä oon hirveä possu vaan. Minä olen vihainen ja hyökkään aina vaan. Minä hyökkään pois. Minä. Oh shit, poliisit tulee kohti. Herran jumala, poliisit on mun perässä. Hei, mä olen vielä ton possu, ette voi tehdä sitä mulle. Ei. Äkkiä mihin mä menen piiloon. Herran jumala. Herran pieksut. Älkää please tappako minua. Jos te käytte possun kimppuun, niin mä haastan teidät oikeuteen. Ei, älkää! Noo! Mitä? Oi, mitä? Mitä? Jahas. No sehän oli melekosta meininkiä. Se oli aika lyhyet unet, jos ne oli unta. Kyllä minä taisin ihan possu olla, mutta mä unohdin, että mä en osaa uida. Tässä on nyt yksi ongelma. Soppi! Missä sinä olet? Perhana! Missä se oikein on? Minä soitan Sopille. Saakeli, minä olin varmana vain hetken poissa ja... Saakeli. Alright nigga, let's do that. You know where I'm at. I won't be long. No niin, Soppi, minäpä tuu sitten. Saakeli. Perhanan, Soppi, miten se uskaltaa? Että se uskaltaa? Ei kovin kauan minun sijanpäivät kestänyt, kyllä täytyy ne sanoa. Ja siltikin se Soppi jätti. Perhana. Et sinä oot Soppi. Oletko sinä omasta mielestäsi Soppi? Voidaanko me oikeesti hakee Soppi meidän kanssa? Soppi! Soppi on karannut. Lämäri, Soppi on karannut. Joo, mä en Chicago! Ahahaha. Lämäri, hiljaa. Etitään se sakeli Soppi. Vai että Soppi? Soppi. Apua, herran jumala, se yritti tappaa minut, näitkö? Enpä minä oo nähnyt nää moista, mutta... Jos sinä oot sitä mieltä, niin selvä homma sitten, että joo, eipä siinä muuta. Joo, okei. Soppi, missä sinä olet, Soppi? Aina sinä menet hukkaan. Tykkää olla tällaisilla pimeillä kaduilla. Ei täällä kyllä kummin pimeitä oo. Turpa kiinni. Mitä sä oikein teet? Mä yritän etsiä Soppia. Mistä sä sitä oikein yrität etsiä? Vähän kaikkialta. Kyllä se jossain täytyy olla. Oot sinä kyllä outoutus. Anteeksi hyvä herra. Te juuri. Te joka silloin pudotitte minun päälleni kitaran. Onko teillä mitään tietoa, missä minun koirani on? Soppi, se on taas niinku hukassa. Se on vaan karannut kotoa. Mä muutuin hetkeksi... ...possuksi ja... Perraan. Et varmana vie mun auto!
Saakeli, jätkä yritti varastaa mun autoni. Mä tarviin sun autoa, mä yritän etsiä choppia, etkö ymmärrä. Koira on vähän tärkeämpi kuin sun joku typerä autos. Perhana. Oho. Hoi, katos, mitäs täällä on? Kappas, sattuipa sulle mukavasti. Soppi. Wow. Oh my god. No mitäs vitsiä? You finally got that private jet plane. Voi vakova. Voi rähmäkäpälä. Mut nythän minä pystyn. Herra Jumala, minähän pystyn. Nyt minä pystyn etsiä Chopin helpa. Yes! Minä voin etsiä nyt Chopin. Minä voin etsiä Chopin ja samalla kakata kaikkien päälle. Tämähän on mukavaa. Tämähän sattui sopivasti. Hei kaikki, ottakaa kakkaa. Missähän ihmeessä minun koirani oikein mahtaa olla? Erittäin hyvä kysymys. Täytyy vähän kakata lisää. Soppi, minä kuulin koiran äänen. Soppi, missä sinä olet? Eipä näy Choppia. Mistä tuo ääni oikein kuuluu? Osaankohan minä laskeutua? Anteeksi. Missä sinä huudat, koira? Hei! Anteeksi. Koira. Voisitteko te kertoa minulle yhtä? Minä olen vähän hitaampi kuin te. Voisiko joku kertoa minulle? Koira, hei! Tiedätkö, missä minun choppini oikein mahtaa olla? Koira, perhana, jos sinä et kerro, niin minä teen kiusaa sinun omalle omistajalle. Herra Jumala, ai saakeli! Voi hyvänen aika. Voi rähmä! Minä haluan vielä lentää! Minä lennän vielä! Mitä ihmettä? Mitä vitsiä? Mitä helkkä? No, siinäkö se nyt oli? En minä löytänyt soppia. Kaikki menee päin plöriin. Mikään ei auta, ei lentotaito eikä mikään. Hyvät naiset ja herrat, kiitos kun katsoitte. Ehkäpä Franklin löytää Chopin heti seuraavassa jaksossa ja niin poispäin, kuka tietää. Ehkä jonain päivänä hän löytää sen. Ehkä. Olen tosin kuullut noista hedelmistä, joita Franklin on niin kovasti syönyt. Pitäisiköhän minunkin maistaa sellaista? Ehkäpä minä voisin. Ehkä minä voisin sen tehdä. Heti seuraavassa jaksossa. Yes. Ai saakin. Tosi, miksipä minä en lähtisi heti hakemaan peyottihedelmiä? Eihän kukaan minua voi estää, eihän. En oikein usko. Jokaisella meistä on omat peyottihedelmämme. Missä on minun peyottihedelmät, sitä en tiedä. No voi rähmä, minullahan simahti vehe. Mitenkäs se nyt tällä lailla? Ehkä minun täytyy sitten... Ilmeisesti seuraava...